112 päivä on 90-luvulta asti järjestetty arjen turvallisuuden kampanja. Tämän vuoden 112 päivän teemana on turvallisuus on meidän kaikkien oikeus. Useimmilla asiat ovat hyvin, mutta Suomessa on pieni osa ihmisiä, joiden turvallisuus ei toteudu. Olen iloinen, että 112 päivän teema tunnistaa myös tämän joukon. Auttamisjärjestelmälle on aivan keskeistä, että se on toimiva ihan jokaiselle. Yhdenvertaisuus ja saavutettavuus ovat järjestelmän perusarvoja ja rakentavat luottamusta viranomaisiin. Turvallisuutta eivät tuota vain viranomaiset, vaan se lähtee meistä jokaisesta itsestämme. Myös omista läheisistä ja ystävistä on tärkeää pitää huolta. Haluan toivottaa kaikille hyvää 112 päivää ja turvallista talvea.